niin, morjesta kaikille, tässä on Minuutti Gamer. Ja tällä kertaa pelataan FIFA 15 demoa. Ja mä en tiedä mitä hittoa nyt tapahtuu. Kai mennään matsiin, Liverpoolista City. Okei, no tässä heti näkee, että on tää ulkonäkö muuttunut. Tää todellakin muistaa enemmän niinku TV-lähetystä. Ainakin niitä mitä mä oon nähnyt, tosi samannäköinen. Vähän ehkä uuden näköiset nääkin. Uusia kuvakulmia. Joo, kyllä tää niinku todellakin vaikuttaa enää kunnan TV-lähetykseltä. Mitä muuta uutta? Mä oikeastaan niinku, ei mulla oikein tuu mieleen mitään muuta uutta. No, nää tämmöset graafiset muutokset, tämmöset niinku, no, you know, fanit on erilaisia, uusia animaatioita. Ja se, että mitä muita uusia juttuja se oli? Paremman näköiset stadionit, no mut se lukeutuu myös niihin ulkonäköjuttuihin. Ei täällä mitään uusia pelimuotoja tai semmosia olla, tässä mä oon missannut jotain. Mun katsotaan nyt tuntuuko yhtä erilaiselta. Okei, okay, let's go! Okei, okay, kyllähän tää erilaiset tuntuu. Onko tässä kickoff glitchiä? No. Ja katsoin minun ekalla kerralla. Minkäkään vaikasta tää muuten on? Tää tuntuu jotenkin paljon raskaammalta. Tiedä sitten onko se hyvä juttu vai ei. Mun mielestä niinku 14 tuntui liian raskaalta aluksi johonkin FIFA 15 verrattuna, mutta sitten siihenkin tottu tosi nopea, sekin alkoi tuntua tosi nopealta sitten. Okei, nyt on hyvä juoksu Starwichilta. Juokse poika! Okei. Miten se ei tehny sitä? Joo, kyllä noin torinatkin näitä erilaiset. Miten mä kusin ton? Ja selkeä chanssi. No niin. Voi herran jumala, mitä puolustusta! Oh my god. Sturridge. Lambert! Oh, come on! Miten se ei mene? Jos katsotaan valikkoa muuten vähän. Aika samaa, uusi tämmönen hieno musta luukki. I like. Lambert. Loistavaa peliä. Sterling. Henderson! Oh! Ei miten! How? What? The Michelis. Why did you... Kattokaa! Toi on mikä blokki? Noni Sterling. Toi oli veto. Toi oli finesse shotti. Oikos mä toivoin, että nää finesse tois paljon parempi hyvä videossa, mutta toi ei hirveen lupaavat näyttänyt. Pitäisikö mä ottaa attackin päälle? Mikä tuolla oli? All out attack on uusi. Oh yeah, se on hyvä! Ei me oikein ihan... What? Ah, mä odotin ihan... Miks me pyysä... Vittu mä oon huono tässä pelissä. Miks mä yhtäkkiä hidastan, jos pitää mennä lähemmäs? Ei vaan mene. Niin, sit viheletä, tottakai. End match. Okei. Okay. No niin, ja jatketaan taas. Mä oon Barcelona ja otetaan vastustajaksi Dortmund. Joo. Joo, tai näin. Se oikeasti oli semi vitun pro. Oi herra juma. Joo, en mä jaksanut katsoa. Joo, hyvältä näyttää tää koko pala. No ei nyt toivoi. Me hävitään pelin parhaalla jengillä semiprolla. Vittu mä oon paska. Mä voitin niinku FIFA 13 niinku World Class eli QPR vittu valioliigan. Niin mitä helvetti tää nyt on? Mä en taju. Nyt se vittu, okei, nyt lähti. Nyt lähti. Yes! Juman kautta, vihdoin! Jesus Christ, oli vaikeeta. Mutta vihdoin päästiin hyödyntämään noista vastustajan virheistä, jota on tehnyt ihan helvetin paljon. Päivä kuin Miro tuuletti, kun hän teki semiprolla maalin. Ja
ja toisen. Oh my god. Pelin paras pelaaja. Yes! Pique iski. Se on 2-1. Kulmasta. Okei, se oli siinä. Kaksi peliä pelattu, mitä voi sanoa. No, kaikki on ihan ok. On se kyllä erilainen kuin FIFA 14. Vähän tommonen niinku raskaampi ja tommonen, en mä osaa selittää. Eikä vähän aidompaa liikennihtää. Niin vittu mua. Mä niinku osaa voisit puhua suomea. Vähän niinku raskaampia ja realistisempia liikkeitä ehkä. Tossa tulee näitä tosi kevyeltä, mutta kun se pelas tuntuu tosi semmoset niinku raskaammalta. Joo, mä en tiedä, että mä lisää videoita tästä. Mut joo, tässä taikutin tässä. Se on moro.